Ja sitten poltellaan. Se on vanha, 28 vuodelta. Tää on vielä muistaakseni hopea. Tässä kun on hopean leimat, niin niistä näkee, kun on hopeat. Hän on aina leimattu. Ja vuosilukuleimattu. Täältä saa ostaakin. Saa katsellakin tietysti. Se ei maksa mitään. Semmoista puhetta tuolla. Tänne. Otitte myös lähti. Kiitos.
3 purkkiä
Niin, jos jalka purku on, miettiin kanssa. Tuossa 80 on jotain. Siinä on nyt lahdessa. Nää on tähän kuitenkin. Saat loppu sinne, saat vahto sinne.